Hyvää huomenta. Pörssissä on nähty voimakasta heiluntaa edestakaisin. Erityisesti korkealla liitävissä teknoosakkeissa on nähty rajuakin laskua sijoittajien sulatellessa, miten kireämpi rahapolitiikka kohtelee kaukana olevia kassavirtoja, ei välttämättä kovin hellien. Kaiken draaman keskellä on hyvä muistaa, että sijoitusvuosi on kokonaisuutena ollut erinomainen ja tällainen heittelyhän kuuluu sinne pörssin arkeen. Maailman seuratuin osakeindeksi SP500 kierrähti eilen ympäri, laskien lopulta 3% päivän huipuista. Käsiin leviävästä markkinasta kertoo hyvin tämä indeksi, joka mittaa vuoden pohjissa ja huipussa olevien osakkeiden suhteellista määrää. Indeksi kolistelee kevään 2020 tasoilla, kertoen heikkoudesta. Blummalla useat eri strategit Jardenista J.P. Morganin kavereihin kommentoivat Omikronin olevan pelkkä töyssy ja dipinnostopaikka, kuten Delta-varianttikin. Viikon iso uutinen oli Fedin Powellin pyyhkeän heitto kehään inflaatiomörön edessä. Hän totesi, että termi väliaikainen voidaan heittää romukoppaan. Omistan tämän koko videon tälle inflaatio- ja keskuspankkiteemalle ja mitä se voisi tarkoittaa osakesijoittajan kannalta. Inflaation väliaikaisuus oli termi, jonka kukin toimija markkinalla ymmärsi omalla tavallaan. No, ainakin itse ymmärrän väliaikaisen niin, että se on jotain, mikä ei kestä kovin kauaa, ehkä joitain kuukausia. Toiselle väliaikaisuus voi tarkoittaa ihmislajin väliaikaisuutta tässä maailmankaikkeudessa. Powell selitti tiistai-illan tiedotustilaisuudessa Fedille väliaikaisen tarkoittavan sitä, ettei inflaatio kaiva juoksuhautoja ja linnoittaudu pysyväksi ilmiöksi talouteen. Powell myönsi Fedin virheen, eli he aliarvioivat tuotantopuolen ongelmat taloudessa. Fedin yllätti myös työmarkkinan dynamiikka. Jengi ei yksinkertaisesti hae töitä, vaikka avoimia työpaikkojahan on auki ennätysmäärä ja palkoissa on nimellisesti tapahtunut nousua. Täyttämättömiä työpaikkoja on ennätykselliset 9 miljoonaa tällä hetkellä Yhdysvalloissa. Kun puhutaan keskuspankeista, täytyy muistaa, että ne viestivät paljon sanoilla. Digiprinterit ja ohjauskoron muutokset ovat vain osa työkalupakkia, mutta Powellhan pystyy jo suun virneillä liikuttamaan odotuksia toivottuun suuntaan. Siksi keskuspankit eivät voi virkansa puolesta koskaan huudella paniikinkaan puolesta. Nostettakoon esille, että Fed piti pokkansa myös ennen finanssikriisiä. Silloinen pääjohtaja kommentoi vain muutamia kuukausia ennen Lehman Brothersin rysähdystä, että riski talouden laajemmalle taantumalle on vähentynyt. Ja valtion ohjaamat yhtiöt, kuten Fannie Mae, ovat täysin solidissa kunnossa ja taseet vahvoja. Ja kuinka siinä nyt sitten oikein kävikään? Palataan tähän päivään. Fedhän viime vuonna muokkasi hieman raameja, joiden puitteissa rahapolitiikkaa tehdään. Silloin keskuspankki korosti, että se tähtää myös työrintamalla laajaan ja inklusiivisempaan kehitykseen. Yhdysvalloissa eriarvoisuus ja työllisyyskehitys eri väestöryhmien välillähän on melkoisen suuri ongelma. Mutta kuten esimerkiksi mestarisijoittaja Stanley Druckenmiller on lohkaissut, jos inflaatio nostaa päätään, niin Fed kääntää takkia ja ottaa sen ykkösmaaliksi. Hintavakaus on kuitenkin keskuspankin päätehtävä, ja jos siinä epäonnistuu, kärsii koko instituution uskottavuus. Yhdysvallat ei ole mikään Turkki. Sijoittajien tai muiden ryhmien kaveri Fed on tasan niin kauan, kun talous on kylmänä ja inflaatio ei murehdita. Ja tämä olotilahan vallitsi pitkään. Nyt tämä ympäristö muuttuu ja sijoittajan ei ole enää perusteltua odottaa samanlaisia turvapatjoja heitettävän hänen alleen dipeissä kuin aiemmin. Se Powell, jonka näimme 3 vuotta sitten, on tulossa takaisin, kun Fed viimeksi kiristi rahapolitiikkaansa. Olen aiemmilla videoilla nostanut sijoittajille merkittäväksi riskiksi sen seikan, että Fed sählää inflaation kanssa ja lyökin paniikkijarrut päälle rahapolitiikassa. Se tiristäisi nousumarkkinasta mehua ulos ja voisi pahimmillaan jäähdyttää taloutta liiaksikin. Tämähän ei olisi ensimmäinen kerta, sillä esimerkiksi Euroopan keskuspankki kiristi rahapolitiikkaa 2010-luvun alussa juuri ennen eurokriisiä turhan innokkaasti. Tai ennen finanssikriisiä Fed piti rahapolitiikkaa vuosia turhan löperönä, kunnes se yhtäkkiä aloitti massiivisen kiristämisoperaation. Keskuspankitkin operoivat vajavaisella näkyvyydellä ja teorioilla, jotka odottavat vanhenemistaan hyllyillä. Ei siis olisi ihme, jos tälläkin kertaa rahapolitiikassa lopulta möhlittäisiin. Muun muassa OECD varoitti keskuspankkeja hätäilemästä. Edelleen odotuksissa on, että inflaatio rauhoittuisi ensi vuonna. Tämä lause alkaa kyllä vanheta yhtä huonosti kuin läpi historian nähnyt rohkaisut siitä, että sota tulee olemaan ohi jouluun mennessä. Samalla OECD leikkasi talousennusteita tälle ja ensi vuodelle useissa eri isoissa talouksissa. Tämä dilemma kuvaa hyvin keskuspankkien tukalaa asemaa, kun lyhyellä välillähän inflaatio puskee päälle, mutta toisaalla talousuhka jo jäähtyy, jos katsoo vähän pidemmälle horisonttiin. Sijoittajilla on tapana dissata keskuspankkeja niiden joka liikkeestä, vaikka ne ovat olleet sijoittajaa ruokkiva käsi. Keskuspankkien virhelaskelmat ovat julkisia ja seuraukseltaan isoja, joten totta kai niitä pitääkin katsoa kriittisin silmin. Keskuspankit ovat olleet läpi historiansa kiistanalainen instituutio, jonka ydintehtävä
Pahojen paikkojen iskiessä on ollut kuitenkin rahoittaa valtiota sen eri menojen kanssa. Yksi maailman ensimmäisiä keskuspankkeja, eli Englannin keskuspankki, perustettiin alun perin, jotta Englanti voisi rahoittaa sotaa Ranskaa vastaan. Totta kai nykyään virallinen rooli on hieman muuttunut, mutta tuskin on väärin tokaista, mitä etua viime kädessä keskuspankki ajaa. Niinpä voi myös kyseenalaistaa, antaako keskuspankit korkoja lopulta nousta kovin korkealle, sillä valtioiden korkomenot paisuisivat silloin kovin suuresti. Tästä ns. Taloudellisen sortokauden skenaariosta olen puhunut aiemmillakin videoilla. Jos pitää velallisten ja säästäjän etujen väliltä valita, on velalliset keskuspankille ilmeinen vaihtoehto, ellei inflaatio pakota toisenlaiseen valintaan. Mitä Powellin tiistai-iltainen kommentti voisi tarkoittaa käytännössä? Hänen ei tietenkään voi suoraan paljastaa korttejaan tulevan rahapolitiikan suhteen. On hyvin mahdollista, että Fed aikaistaa arvopaperiosto-ohjelman alasajoa, jotta sillä on enemmän pelivaraa koronnostojen kanssa, mikäli inflaatio riasa jatkuu. Markkinalla ohjauskoron nosto-odotukset eivät ole kauheasti muuttuneet, sillä omikroviruksen uhka painaa samalla mieltä. Sijoittajalle tilanteessa onkin jälleen monta muuttujaa, sillä uudet virusvariantit voivat jäähdyttää taloutta yllättävästi. Samalla on myös hyvä pitää mielessä, jos vain prosessointikyky riittää aivoissa näin monen asian käsittelyyn, pitkän aikavälin talouskasvun näkymät. Kuten olemme meidän ekonomisti Marne Palmun kanssa usein toistelleet, pitkän aikavälin talouskuva on koko maapallolle unelias. Työikäisen väestön kasvu hidastuu, joten töihin riittää vähemmässä määrin käsipareja. Tuottavuuden kasvu, eli paljonko nämä käsiparit saavat töissä aikaan, on myös hidastunut eri syistä johtuen. Toisin sanoen, pitkän aikavälin korko- ja talouskasvun näkymä on edelleen vaisu. Yhdysvallat on maailman nopeiten kasvavia kehittyneitä talouksia, ja silti sielläkin 30-vuotisen velkakirjan korko on edelleen alle 2%. Viime aikoina ovat nousseet lähinnä lyhyen aikavälin talouskuvaa heijastavat korot, kuten 2-vuotisen velkakirjan korko. Tämä voi toki muuttaa nopeastikin, mutta toistaiseksi näyttää siltä, ettei kaiken pandemia- ja inflaatiohäiriön keskellä iso kuva ole oikeasti muuttunut. Tässäkin mielessä vaara siitä, että keskuspankki ylireagoisi lyhyen aikavälin paineisiin, on todellinen, joskin varmasti myös siellä tiedostettu. No, mitä sitten suomalainen yksityissijoittaja voisi ajatella tästä? Vaikka näistä keskuspankkikiemuroista on hyvä pysyä perillä, niin onhan osakepoimijan ykköshuomio aina niissä pörssiyhtiöissä. Pörssiyhtiöt, joilla on vahva kilpailuetu ja osaava johto, kyllä luovivat vähän isommassakin talouden alkossa. Kuten olen aiemmillakin videoilla nostanut, yleensä pörssi kokonaisuutena on silti noussut siinä vaiheessa vielä, kun rahapolitiikkaa aletaan kiristämään, mikäli tämä johtuu vahvasta taloudesta. Tämä siksi, että yhtiöiden tulokset kasvaa, vaikka samalla arvostuskertoimiin tuleekin laskupainetta. Ja nythän on juuri näin asian laita. Olen näyttänyt näitä Lombardin käppyröitä aiemminkin, mutta monet sijoittajat tuntuu edelleen luulevan rahapolitiikan kiristämisen olevan automaattisesti nousumarkkinan loppu. Näinhän ei siis suinkaan ole. Mutta on hyvä tiedostaa, että jos oikeasti elvytys himmataan alas ja korot nousee pikkaisen, voi monissa etenkin kasvuyhtiöissä tulla paineita arvostukseen. Nythän pörssin arvostus on monellakin tapaa koholla. Osakkeet, kuten kymmeniä vuosia elävät velkakirjatkin, ovat pitkän aikavälin omaisuusluokka. Jos rahalle tuleekin taas joku hinta, eli siitä saa korkoa, ei tällaiset pitkän aikavälin omaisuusluokat enää ole ihan niin houkuttelevia. TINA, eli there is no alternative, argumentti voi kärsiä kolauksen. Siten ei pidä ainakaan ihmetellä, jos omissa korkealle liitävissä kasvupumpuissa näkyy vastatuulta rahapolitiikan kiristyessä. Ehkä jopa arvosijoittajien paluu voisi vihdoin realisoitua ihan kunnolla, ken tietää. Ei liene sattumaa, että esimerkiksi Cathie Woodin ARK ETF, joka on Bunzi Boom teknokasvuyhtiölle lastattu arkki, ei ole pitänyt kovin hyvin vettä tässä korkojen veden paisumuksessa tänä vuonna. Tai miettikää meidän kotimaisia bondikorvikkeita, kuten Elisa tai Kone. Molempien osakkeet ovat mörnineet viimeisen vuoden. Volaa voi siis lyhyellä aikavälillä tulla, mutta yksityissijoittajan kannattaa pitää jälleen katse kaukana horisontissa. Vola on ihan hyvästäkin siinä mielessä, että se haluaa tilaisuuksia suuntaan ja toiseen sijoittajalle. Joskus pääsee myymään ylihintaan ja joskus taas ostamaan niitä aliarvostettuja osakkeita. Inderes.fistä löytyy tänään tietysti Marinen Makroa, missä on lisää juttua pullonkauloista ja inflaatiosta. Sen lisäksi Norhydrosta ilmestyi laaja raportti Erkki Vesalalta. Kannattaa käydä vilkaisemassa. Kiitos videon katsomisesta. Muista laittaa peukkoa ylös, jos opit jotain uutta ja viihdyit. Lukekaa analyysiä ja tehkää hyviä osakepoimintoja.